Kaikella on määrähetkensä, aikansa joka asialla taivaan alla. Aika on syntyä ja aika kuolla. Aika on istuttaa ja aika repiä maasta. Marraskuu muistuttaa meitä elämän rajallisuudesta, siitä miten haurasta elämä on. Marraskuuta sanotaankin luopumisen kuukaudeksi. Luopuminen näkyy hyvin ympäröivässä luonnossa. Elämän vihreät lehdet muuttuvat ensin syksyn ruskeiksi ja lopulta tippuvat kokonaan pois. Aurinko näyttäytyy päivisin vain hetkellisesti ja pimeys tuntuu jatkuvan loputtomasti. Aika surmata ja aika parantaa. Aika purkaa ja aika rakentaa. Aika itkeä ja aika nauraa. Aika valittaa ja aika tanssia. Aika heitellä kiviä ja aika ne kerätä. Aika on syleillä ja aika olla erossa. Aika etsiä ja aika kadottaa. Aika on säilyttää ja aika piskata menemään. Luopuminen tuntuu elämältä pimeydessä. Elämältä loputtomassa marraskuussa. Sen kaiken keskellä toivoakaan ei enää tunnu olevan. On vain hämärää, varjoja ja loputonta pimeyttä. Aika repäistä rikki ja aika ommella yhteen. Aika olla vaiti ja aika puhua. Aika rakastaa ja aika vihata. Aika on sodalla ja aikansa rauhalla. Marraskuukin kulkee kohti loppuaan. Varjot katoavat, päivät pitenevät. Valon määrä ympärillämme lisääntyy. Vähitellen myös kaipauskin muuttaa muotoaan ja sen kanssa oppii elämään. Jumala kulkee rinnalla elämän pimeydenkin keskellä. Ja me saamme uskoa psalmin 121 sanoihin. Hän on suojaava varjo. Hän on vartijasi. Hän ei väisty viereltäsi. Herra varjelee sinut kaikelta pahalta. Hän suojelee koko elämäsi. Hän varjelee kaikki sinun askeleesi, sinun lähtösi ja tulosi, nyt ja aina. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.